Haastattelu on Esko Salonen ja Jouni Koivuniemi, ja oikeastaan syynä on se, että Maskun pallotodella tulee tasavuosia, tulee syksyllä tulee tarkka aika, vai mitä Jouni? Ensimmäinen päivä joulukuuta taitaa olla tarkka perustamispäivä. Mutta kuitenkin niin Maskun palloseura niin on lähtisin niin Maskun Katajas tai Erka, niin Esko, sä kuitenkin olit voimakkana tekijänä kuin Jounikin silloin aikanaan, kun seura perustettiin, niin kerro vähän, että mikä siinä oli syynä, että piti välttämättä perustaa niin jalkapalloseura? No siika, puolivälis alkoi olla sellainen, että tämmöinen yleisseura, siinä oli vähän liikaa, se hajaantui niin monella taholla, että siinä sitten ja rahasta sitten aina kysymys, niin tuntui jotenkin helpommalta, kun on erikoisseura ja kuitenkin sitten vähän eteenpäin ajatella, niin siihen päädyttiin sitten siihen. Käytiin erinäisiä semmoisia keskusteluja ensin ja sitten kaiken kaikkiaan se homma onnistui sitten todella hyvin yhteistyössä ei ollut mitään ongelmaa. Niin että kuitenkin, että sähän olit Katajan mies silloin ja olet Katajan mies edelleenkin? Mä olin 27 vuotta Katajan sihteerinä ja olin silloin sihteeri, mutta silloin mä jätin niin kuin Katajan homman. Joo. Silloin kun palloseura. Mut et kuitenkaan löynyt niin kuin ovea kiinni? Ei missään tapauksessa, ei. Mä maskustan täällä 6,5 pelaajaa tällä hetkellä, mutta kyllä silloin oli jo vähän enemmän pelaajia, toistaista pelaajaa oli, koska tietysti tässä pitää muistaa myöskin Maskun Nappulaliiga, joka silloin samassa yhteydessä niin kuin hyvässä keskustelussa myöskin päätti lopettaa toimintansa. Eli koko jalkapallotoiminta Maskus siirtyi silloin Maskun palloseura-alaisuuteen. Siinä tavallaan tuli niin kuin Katajan jalkapallojaosto ja Nappulaliiga löi niin kuin hynttyyt yhteen tietyllä tavalla. Sieltä tuli junioripelaajia aika paljon, jos kuitenkin Nappulaliigasta myöskin. No tähän Esko, Masku on hyvä esimerkki siitä, että kun tehdään joku selkeä ratkaisu, niin saadaan myös olosuhteet parantumaan, koska Maskun olosuhteet oli kuitenkin kohtuu heikot, oli vain se yksi kenttä, mikä oli kuitenkin varmaan rakas kenttä sulle oli. No siinä on tietenkin koko nuoruutensa pyörinyt siinä kentällä ja silloin silloin Katajalla oli aika vahvat A-juniorit, kun muu tietää sen. Ja silloin siitä lähti hyvä runko alkuun vastaiseen kehitykseen. Niin, Jouni, teillähän oli silloin niin suora, tosi nuoria poikia, olisi niin kuin oikeastaan Eskon lisäksi, mikä tämä homma lähti pyörittämään silloin. Joo, siinä oli näitä. Esko silloin jo konkarina tuki aika hyvin sitten, mitä itsekin parikymppisenä nuorena poikana saan aika paljon vastuuta sitten seuran perustamisvaiheessa jo. Ja meitä oli muitakin niin kuin tätä mun ikäluokan kaveri, jotka oltiin aika innokkaasti tekemässä uutta. Tietysti niin kuin tänä päivänäkin nuoret tekee innokkaasti uutta ja vanhan tukee sitten mukavasti. Mutta myös oikeastaan Maskun kasvu alkoi samassa hetkessä, myös koko Maskun kunnan kasvu silloin, että tuli kaikki nämä liikettä ja muut alkoi tulemaan siihen. Yhtäkkiä se Masku alkoi olemaankin nyt tunnettu paikkakunta Suomessa sen samaan yhteyteen, vai mitä Esko löytää? No kyllä joo, tunnettu Alas- ja Veroäyrin kautta. Ja kyllähän siinä kasvu alkoi. Ensimmäinen takapalta lähiö tuli 6-7-luvun vaihteessa. Ja sit alkoi tulla myöskin muualla vilkasrakennusta, että se asukasluku kyllä siinä sitten räjähti kanssa. Se mun mielestä yksi niin kuin avaintekijä Maskussa oli se, että siinä kohtuullisen alkuvaiheessa, MAPSin alkuvaiheessa, niin silloiset toimijat ymmärsi katsoa vähän niin kuin Maskun ulkopuolellekin. Ja mä sanoisin, että Blomqvistin Klasu, kun tuli valmentajaksi ensimmäisenä niin kuin ulkopuolisena valmentajana, sen jälkeen kun itse olin siinä ollut sitten edustusjoukkojen mukanakin, ja Klasu tuli siihen, niin mun mielestä se oli se yksi kääntöpiste. Sitten tuli sopivasti myöskin pelaajia muualta, maskulaisia pelaajia unohtamatta, ja se oli tietyllä tavalla semmoinen vähän ulkopuolelta tuleva näkemys. Musta me seuraa aika paljon myöskin eteenpäin. Niin olihan, koska Jarkko Niemisen isäkin mukaan silloin Maskun alkutoiminnan, eikö se ollutkin mukana? On, kyllä hän on ollut jonkun verran mukana, mutta ei hän ole mikään semmoinen aktiivihenkilö. Niin varmaan siinä vaiheessa, kun Jarkkokin vähän pelaili sitten pikkujunnoissa, niin kyllä. Et siinä vaiheessa sitten, kun tämä koko hallin talkoot oli, niin siinä kauko oli vahvasti mukana sitten. Se taisi olla aika hurja hanke sillä, että koska niitä ei paljon esimerkkejä silloin ollut vielä, näitä tämmöisiä omia hallien tekemisessä. No se oli aika hurja. Se halli ostettiin muistaakseni 2000 markalla pystyssä Pansiosta.
ihan voi sanoa, että tämmöinen älyttömä homma ryhdyttiin. Ja mutta merkittävä no, jälkeenpäin. No ilman sitä tuskin tätä hallia olisi näin. Mutta kun se kesti 10 vuotta ja sitten oli kunta myötämielinen, että saatiin tämä kiinteä. Ja kyllähän niin omalla tavallaan se oli itse viimeinen lähtölaukaus siihen, että maakunnan muut seurat oppi Maskun tuntemaan. Eihän Masku on tunnettu niin hyvin jalkapallon seurana, mutta kun porukat tuli sinne pelaamaan turnauksia ja tuli harjoittelemaan sinne teidän halliin, niin se tuli tutuksi, tuli se tie ainakin sitten. Siellä kävi muun muassa EIF ihan viikoittain. On jo ihan ratkaiseva tekijä ollut tietysti muuallakin kuin Maskussa, niin kun olosuhteet on parantunut, niin se edesauttaa myöskin harrastajamäärän kasvamista ja myöskin pelaajien tason kehittämistä. Että kyllä se on ihan oleellinen ja ensimmäisiä asioita, kun kannattaa ruveta laittamaan kuntoon kyllä olosuhteiden. No miten Esko, sä nyt kun on tämmöinen merkkipallo kuitenkin saavutettu ja lauantaina, kun palloirot tulee sinne, niin miten sä koet sen, että minkälaisena janana sä näet sen? Onko se jana ollut kuitenkin niin kuin... Onko se ollut tuskainen vai onko se ollut helppo vai mitä sä löydät sitä noilta? En tiedä, se on silloin aikoinaan tietenkin ollut aika helppokin. Kun nyt ajattelee sitä väkimäärää, mitä pyöritetään, tosi siinä on jo palkallista apua, niin kyllä tuntuu, että silloin sanotaan, että tämmöinen ei ole edes mahdollista, mitä maskuttuja. Niin silloin alkuaikana se olisi ihan vierasta, että jollekin maksatuskin ottaa vielä, että tekee seuraalle talkootöitä tai tekee seuraalle töitä, niin se oli aika vieras ajatus silloin. Kyllä, ettei siinä ollut jollekin valmentajalle tai kulukorvaukset, bensarahoja maksettiin, mutta ei siinä ole mitään muuta, mutta nyt Anttilainen komppa on niin kuin päätoiminen niin. Ja varmaan Jounikin monta unetonta yötä vietti silloin, kun lunta tuli paljon ja tuli loska keli, niin pelkästään romahtaako se meidän halli vai kuin oli ne onet? No joo, mutta suoraan sanottuna itse en ollut sit siinä kohtaa enää, kun se halli tuli niin vahvasti seuran toiminnassa mukana, että en unettomia öitä sen takia viettänyt, mutta totta kai niin näin jalkapallomiehenä se huoli oli jos nyt sitten sellaisia kelejä, mutta yllättävän hyvin senkin hallin kanssa siinä kyllä pärjättiin. Itse olin yksin, mihin tuo hälytykset tuli, että kerran se on romahtanut. Joo. No meillä on täällä Maskun Pallosaaren toiminnanjohtaja ja puheenjohtaja. No mennään ekana, minkälainen tapahtuma lauantaina Maskussa on sitten? No me ei haluttu mitään ihmeellisiä kaalaivallisia pitää vaan niin kuin työn merkeissä. Eli periaatteessa päätapahtuma on se edustuksen peli Palloiiroja vastaan ja sitten on legendaottelua ja A-junnujen peli ja aamu alkaa heti jo. Tytöt 11 piirisarjan peleillä. Vähän tällainen niin työmerkeen suunnitelma. No Valtteri, Maskun Palloseura on ollut sillä tappaa alueella sinne vähän erilainen seura. Se jo silloin jo nelosen ja kolmosen aikana, kun lähti nousemaan, niin se laittoi edustusjoukkoon niin aika ison aseman seurassa. Eli edustusjoukko on ollut se niin kuin selkeä keulakuva. Monessa aina puhutaan juniorista ja puhutaan siitä, mutta Maskun on aina ollut se, mikä pitää edustusjoukkoa tärkeänä, että edustusjoukko on niin yhdikäs hyvä joukko. Allihdotko tämän? Allekirjoitan, joo, ja se lukee meidän ikään kuin tämmöisessä seuratoiminnan käsikirjassakin, että meidän molemmat sekä myös naisten edustusjoukkoja tietenkin, että täytyy pelata tarpeeksi riittävällä sarjatasolla, että se on motivoiva meidän junioreille olla sellainen maali, minne halutaan. Mutta toki me halutaan tarjota ihan kaikille jalkapallosta kiinnostuneille niin omanlaistaan tekemistä, joko kentällä tai sitten kentän laidalla. No, Masku kuitenkin on koettanut varmaan niin olla sillä tapaa kuitenkin maaseutuseuraa, että te pidätte kuitenkin juniorinkin niin pelaamisen kuitenkin kohtuuhintaisena, vaikka teillä on ollut ihan hallihommat, että mitkä on pakosta nostanut niin juniorien maksuja? Hyvä kysymys. Se on me ollaan tosiaan kohtuuhintainen seura ja varsinkin mä uskaltaisin väittää, että niinku hintalaatuisuuden on meillä erittäin kilpailukykyinen koko Turun alueen laskettuna ja meillä on ollut kautta aikaan hyviä yhteistyökumppaneista, meillä on hyvä yhteistyö kunnan suuntaan sun muuta, eli kuntakin tukee toimintaa omalta osaltaan sekä hallimaksujen osalta joka ja muutenkin, lisäksi meillä on
kohtuullisen iso määrä pelaajia. Et se tekee jo itsessään sen, että yksittäisen pelaajan maksut ei nouse kohtuuttoman suuriksi, kun on tarpeeksi massaa. Et sekin on ihan fakta. Näitä äskeisiä herroja tuossa kun kuuntelin, niin se veti aika nöyräksi myöskin tietysti mielestä, miten hienosti tämä seuraa ja kuinka paljon talkootunteja on aikanaan uhrattu, niin kyllä me halutaan vastata tuohon haasteeseen ja jatkaa tätä hienoa maskupalloseuraa tekemään työtä. Tekemällä tietysti paljon vapaaehtoistyötä nykyäänkin, mutta seuraa on tosiaan niin iso, että tarvitaan myöskin jo. Jotta me pystytään takaamaan laatu, niin meillä pitää olla myös palkollisia henkilöitä, niin kuin esimerkiksi Tom. Ja entä valmentaja? Onko paljon valmentajia ulkoa, niin kuin juniorijoukkueessakin ulkoa, niin kuin vasta? Meillä on sekä että, mutta me arvostetaan hirveästi myös niitä omia isä- ja äitivalmentajia, jotka siellä on, ja pyritään kouluttamaan heitä määrätietoisesti eteenpäin. Ja toki meillä on myös sitten ulkopuoleltakin, mutta se on meille ensiarvoisen tärkeää, että meillä on niitä isejä äitejä, jotka edelleen pyytettävästi jaksaa tulla vetämään harjoituksia, tekemään poppettia ja niin poispäin. Tässä on kyllä oikeastaan kuullut tuon historiaosuuteen, mutta pakko sanoa kyllä, että ei se Heikki Hämäläisenkään se fysio-homma ja steippaus-homma tai muut ole kovinkaan vähäinen koko Turun alueen jalkapallo, koska hän kävi silloin vetämässä niitä kursseja, opetti esimerkiksi teippauksia monilla muille, mikä oli ihan uutta silloin. Se oli aivan erilaista, mitä ne vanhat palloliiton järjestämät huoltajakoulutus on. Joo, toi onkin hyvä pointti, että kyllä me edelleen yritetään löytää tietyssä mielessä. Me ajatellaan, halutaan ajatella ehkä vähän eri tavalla kuin monessa muussa paikkaa ja löytää niitä paikallisia vahvuuksia, että miten me maskussa voitaisiin toimia entistä paremmin. No onko te mitään uusia hankkeita tällä hetkellä tai muuta, mitä jotain uutta? No on tässä paljonkin erilaisia juttuja, mitä ollaan mietitty, että mikä nyt on viime aikoina, mikä ollaan tehty jo. Mehän siirryttiin niin kuin käytännössä kokonaan kuukausilaskutukseen niin kuin pelaajamaksujen suhteen. Et aikaisemminhan on käytännössä koko potti otettu aina tammikuussa lähes kaikissa seuraissa, niin meillä on nyt ihan selkeästi, että se on kuukausimaksu. Jos sä lopetat maksu, menee kaikki siitä. Jos tulet uutena, maksut alkaa siitä. Elikkä käytännössä maksat siitä, mitä sä saat. Kannustaa ainakin siinä mielessä niin jatkamaan, koska ajattelee, että se ei ole niin suuri se rahasumma, mikä sehän on se pelko aika hankala tilanne vanhemmille. Just näin, mitä ja lapsi se on tekee. Se, pyritään välttämään sen suhteen dropouttia, että esimerkiksi perheessä, jos vaikka useampi lapsi harrastaa, meillä on tietty sisaralennuksetkin myös, mutta se, että jos useampi lapsi harrastaa ja sun pitäisi tammikuussa maksaa kaikkien koko kauden maksut, niin sulla äkkiä 1 000 euroa pitäisi yhtäkkiä löytää jostain. Joo. Nyt se jaetaan pienempiin osioihin, paljon helpompi hoitaa ne maksut esimerkiksi. No miten sanotte nämä entiset pelaajat, niin olette paljon niihin yhteydessä, kuitenkin teilläkin löytyy tälläkin hetkellä kovissa sarjoissa pelaavia kavereita. Joo, ja me arvostamme heitä kovasti ja arvostetaan erityisesti sitä, että he haluaa myös olla kontaktissa meidän nykyisiin junioripelaajiin. Meillä oli justiinsa oli Kappe Hämäläisen futiskoulu ja siellä oli riskiä ja monia muitakin ja edelleen he käyvät morjestamassa muullonkin kuin futiskoulun aikaan ja silloin tällöin nähdään hallissa. Morjens! No mihin aikaa lauantaina tipalot alkaa sitten? Tyttöjen pelit alkaa jo 9.30, ne jatkuu siihen puolille päivin. Sitten puolen päivän aikaan niin on tää Legendat vastaan Legendat näytösottelu. Onko Henni pelaamassa sitten? On, kyllä. Sen verran, mutta ei paljasteta enempää muuta kuin sitä, että siinä on erityisesti tutkittu maratontaulukko. Et meillähän on seurassa myös nämä vanhat kaverit tehnyt hienoa työtä sillä, että meillä on aika harva seurassa on maratontaulukko, johon on kirjattuna ihan kaikki pelaajat ja niiden pelaamat ottelut siellä. Niin. Se on niin kuin luotettava taulukko, siis se on paikkansa pitävä alusta asti. On, se on niin kuin aika harvinainen. Joo. Joo, tosiaan sen kello 13 sit, niin Koivun ja me Jouni pitää pienen puheen ja kello 14 alkaa edustuksen peli ja kello 16.30 on A-junojen peli sitten vielä siihen päälle. Ja sit illalla on vähän hallilla kisastudio MM-kisojen merkeissä. Mitäs Valtteri kenttä kestää kuitenkin nyt aikamoinen pelimäärä? Mitäs kunnossa teidän kenttä muuten on? No tietysti nyt on niin ihana kesä ollut, että kaikkia kärsitään sitten vähän kuivista kentistä, mutta siellä on hienot kastelulaitteet siellä alla, että kyllä se kestää. Että paljon saatu kehuja siitä, että meillähän myös nykyään on niin, että maskupalloseura itse hoitaa nämä kentät, missä pelataan ja sekin on ollut semmoinen uudistus, mikä on tullut aikaa muutama vuosi sitten, että me ei voida syyttää ketään muuta kuin itseämme, jos kentät on huonossa kunnossa. Se on ihan oikea odote. Ei mitään muuta, hei kiitoksia teille ja lauantaina nähdään sitten.